Morjesta vaan kaikille, tervetuloa World of Tanksin pariin. Tällä kertaa lähdetään sitten vähän pienemmällä vehkeellä, eli tällä oikeastaan omasta mielestä parhaalla tier 3 vehkeellä, eli Panzer 1. Tää on hauska vehje kyllä, siis tää on näitä semmosia niinku hyvien pelaajien käsissä todella hyvä, ja vähän huonompienkin pelaajien käsissä semmonen ok vehje. Eli tää on oikeastaan pelin nopeimpia vehkeitä, ihmeä kummatella 79 top speed kilometriä tunnissa. Se ei aina saa sitä niinku allensa sitä nopeutta, mutta alamäkeen se saa aika helposti sen. Ja silloin ainakin hyppää, niin sitten on ainakin trackit erittäin vaarassa tuhoutua. Monta kertaa käynyt niin. Mutta ei sitä mennä kauhean, mennään tää vähän nopeammin tänään, kun tässä ei ole mitään sinänsä ihmeellisiä armoronnissa ainakaan tässä vehkeessä. Kuten näette tuolta oikealta, niin se on 30 edessä. Suurin piirtein varmaan kaikkialla tässä, tosta en ole ihan varma. Mutta en mä jaksa mennä tuonne Wöttankvieveriä näihin näin kattoon, kun tää on niin pieniä armoria niin vähän, että enimmäkseen kaikki ollaan enemmän kuin 45 milliä penetraatiota, niin pääsee tästä lävitse joka paikasta periaatteella. Eli 30 edessä, turretissa on 30 myös. Hullissa sitten sivussa on 20. 14 sivussa ja 14 takana, anteeksi tuossa, takana turretissa ja 20 sitten takana tässä hullissa. Mutta sitten sanotaan vielä tälläin vielä, että jos te löydätte vihollisen panzerykseen ja te joudutte niinku tappeleen keskenään ne vaan te kaksi, niin yrittäkää ihmeessä pistää tähän asentoon sitä vasten. Meinaan sillä sen tykki, jos se ampuu normaalikuteja, niin on 33 penetraatio. Ja koska sillä on turretissa 30 milliä armoria ja myös hullissa, niin sillä on erittäin vaikea päästä tämmöisessä asennossa, kun ootte, niin susta lävitte. Jos katsotaan vähän tarkemmin tästä näin, niin se on 25-41 milliä. Niin jos te olette pystysuoraan tällaista vasten, niin silloin se pääsee todella helposti teistä lävitte, kun se on, mitenköhän tässä nyt onkaan, yhdessä niin kuin tommosessa NS-kudissa on 5 vai 6 kutia. Se on vähän semmoinen hauska vehe kyllä, mutta siltä. Ymmärrätte kyllä, mitä tarkoittaa. Eli niin kuin pistäkää timanttia sen tuon, kun tappelette jonkun toisen panzerykseen kanssa. Kultaa jos ampuu, niin siinä vaiheessa se on ihan sama sitten periaatteella. Voi olla vähän automaattibounceja kyllä tässä myöskin, mutta aika usein menee lävitte. Mutta en suosittele kyllä ampuun APCR:ää ollenkaan, jos haluatte menettää rahaa. 400 krediittiä per yksi kuti. Vai onko se peräti sitten tämmönen yksi 40 kipas? Voi olla. No kun sitä lähtee helikutisti rahaa. En ole vain koskaan ampunut täällä, niin en tiedä tarkkaan. En suosittele, mutta se on tuo ihan varastossa piruutta varmuudeksi. Painaa erittäin vähän, 8 tonnia, joten älkää rämmäkkö mitään painavampaa kautta isompaa vehettä missään nimessä. Menee helposti rikki. Ja mennään vielä tuosta nopeasti ekumenit, mitä mulla on tässä erikoista, niin mä pidän tässä Enhanced Springiä. Juurikin sen takia, koska tää hyppii todella paljon tällä nopeudellansa. Myös siinä syystä tämän pitää olla aina liikkeessä melkein tämän vehkeen. Eli jos sut träkätään, niin sä oot periaatteessa kuollut siinä vaiheessa, koska pieni tiedesit ampuu niin järkyttävän nopeeta, 75 millisillä tykillä esimerkiksi näin, niin sä kuolet parista kolmesta iskusta. Niin se ei kyllä auta ollenkaan, jos ootte siellä istutte vaan paikallanne ja odotatte, että teidän träkkinne korjaantuu. Moottori sinänsä on hyvä. 180 heppainen moottori 8 tonnissa, niin se on aika hyvä. Jos tässä nyt näkyisi paljon, se on tuo poweri tuossa 21,8 heppaa per tonni. Eli se on todella hyvä. Tämähän on pirun nopea vehje. Ja tämä on erittäin ketterä. Ja tuossa näkyykin 40 shellia in the magazine. Ja tässä oliko se 6 semmoisia niinku ammuksia. Katsotaan. 40 jaettuna 6. Lasketaanpas. 30 on. Ei se ihan niin mene. No katsotaan tässä lopussa. Mä oon vähän sekaisin tässä. Mä en katsonut kauhean tarkkaan tätä, miten tänä statsit on ja näin. Kuten varmaan tajusitte jo nyt tässä vaiheessa. Mutta sitten tää on hauska ajaa kyllä. Sitä mä tässä teenkin. Tai aina jos mä haluan pitää hauskaa, niin mä pidän ajan tällä muutamankin aikana aina.
katsotaan nyt tässä vaiheessa, että mennään tuosta tykistä, mua rupesi itseäkin kiinnostaa vähän tarkemmin tuo, että monta niin kuin, tässä magasiinissa on. Eli siinä on 5 jaettuna 40. 8. Joo, eli niin yksi tommonen kuti periaatteessa on 8 kutia, jos tajutte. Eli se on aika paljon, se on semmoinen Sitäpäs noin nyt samaten piilu. No niin, mennään tappeleen. Sinänsä aika huono matchmaking heti alussa tier 5 vastaan tier 3. Mutta kun tää on pirun nopea, niin saataas ainakin uskoisin saavani pari scouttausta tuossa alussa ainakin. 68 mennään tässä jo eteenpäin möllytellään näin. Kuten näette, niin tää on aika pieni vehje verrattuna muihin. Tarkkuus on mitä on. Erittäin surkea, mutta ei se tarvitkaan osua muuten kuin parilla kudilla aina sen silloin yhdessä laakin, yhdessä kudissa. Miten se nyt sanoo? Mä oon selittää edes, miten se sanot. Yhdessä kudissa 2 laakia. Jotenkin sillä. Antsers syfilis on siellä. Katsellaan tästä näin. Siellä tuli Stuki. PK. Tää on niin pieni ja tällä on hyvä kamoarvo ja sitten tuo, kun mulla on vielä tuo kamonetti vielä, niin nähdään todella hyvin tonne. Tänne ei näköjään kauheasti tuu porukka. No kaikki varmaan tuo vasemmalla sitten. Toi KV1 on kyllä semmoisen paikka, että ei viitti kyllä mennessä. Mä venaan vähän aikaa tässä vielä. Sitten voisi yrittää mennä tuosta niinku tuonne kyykkimään. Ja koska tää on laittinää, niin tää ei menetä kamoarvoa, kun tää liikkuu. Ja periaatteessa päästään tästä ihan suoraan vaan möllöttää tänne. Jos päästään toi syfilistä ampuun taakaa. Täältä näin. Päästään paukuttaa oikein kunnolla sitä näin. No. Ja sitten perutellaan ja liikutaan vähän sitä lailla, mutta arttui. Jep. Ei, tosta ei nähdä kovin hyvin. Jos mennään tähän näin. Tästä nähdään hyvin. Tää näköjään toi jostain kumman syystä näki, mut. Ja nyt kyllä pitää liikkua, koska arttuu. Jostain kumman syystä se näki, mut. No, mennään sitten tänne seuraavaksi. Katsotaan täältä. Mennään näin, että tossa. Ei sieltä, mä en huomannut, mä en kattonut taas yhtään mihin sieltä tulee. Toi on premium vehjä tuo. Mä en edes huomannut tota, että se on tulossa tossa. Missä ihmiset menee? Oho, ei toi syfilis vaan, mä menee lomme. Sillä on derbi. Mä kattelin vähän, mä keskityin liikaa tohon grille. KV1. Derppas sitä ja joku muu. KV1. Mennään seuraamaan Excelsior. Hyvin tehty, Hermanni. Tosta se varmaan pääsisi vielä tosta ylittämään, mutta hyvin tehty, Hermanni, silti. No, M4 pääsee varmaan, joo, kylkeen pääsee. Mutta joo, tuo Churchill 1, niin siinä on erittäin vaikea päästä sitä lävitte. Hermannista. Mennään seuraavaan KV1. Joo, T25 yrittää päästä lävitte. Joo, tällä on derppi, mutta joo, se ampuu HV-tä, kuten sillä pitääkin, mutta katsotaan ehtiikö ampuus. Ehtii helposti. Track hit.
Oha, sitten pakki ampui näköjään. No, niin se on se kämppii tuolla vielä. M8A1 katosi johonkin. Osu, muttei juvonnut kunnolla. Excelsior! Jaa, siellä on M8. Kaikki yrittää arttua tossa heti. M8 on aika paha tykki. Sillä on se 7,5, jos muistelisin näin. Kuten huomaatte, niin se on erittäin heikko tierneelonen vehi. Hylkeen on ammuttu jolla. HL nähtävästi. Näyttää se onkin siltä. KV1 kattoo tuolta, hyvä. Tuolla se on varmasti. No siellähän se onkin. Ammurekkäs se vie. Ja katsotaanpas, sainko yhtään hyvää expaa tuosta, kun tein jotain edes. Ihan hyvin scoutattu sinänsä, mutta kun kuolin siinä lopussa, niin se on huono asia. Nää 330 spottingia tuohon. Ei ihan saatu tuohon. Jos mä olisin ampunut, ei tuolla... Oi Jeesus, toi saa hyvä. Mä saan ihan helvetin huonosti. 2000. Derpillä menee. Niin, jos mä olisin ampunut tuolla ei-autoaimilla, vai ammuinko mä ensin automaan? Kumminkin, niin jos mä ampunut vähän ylemmäs siihen, niin se olisi varmasti kuollut sillä, kun vielä mä huomasin siinä, että pari osuu träkkeihin. Ja nyt tulee Panzer 1C-partti näköjään. Täällä on Panzer 1 ja muutama. Meillä on 4, niillä on 4. Joo. Tää noin pois, että mä unohdan muuten aina piste, kun se bugaa jotenkin ihmeellisesti. Tyypillisen tapa menee vähän eteenpäin, tuossa on toi puska. Ja kun viholliset on tulossa ihan varmasti tänne päin tuolta, niin mennään tuohon yhteen puskaan tuossa ja katsotaan, että pysytäänkö spottaan pari hassua ihmistä sieltä. Ja sitten jos pystytään, niin sitä lähdetään karkuun, jos ne tulee hirveellä ryysiksellä. Tää on hyvä paikka skautata. Tämä puska. Vähän riippuu, että näkikö toi mut. Kunhan vaan toi Panzer 2 ammu, mutta tossa noin mennään. Jos se ampuu, niin sitten se nähdään. Niin. Ja sitten jos se nähdään, niin mua voidaan vahingossa ampua. Voisin mennä vähän taaksepäin tästä. Joo, ei pysty. Olisi hyvä, että jos mennyt vähän taaksepäin, niin mä olisin... No, se on tuolla takana tolleen. Panzer 2 on vähän upattu versio tästä tykistä. Se on vähän pitempi. Ja tää tykki, mikä tällä on, niin tällä on assault rifle. Tykkinä. Ei haittaa, mä sain siellä tehtyä niin paljon damakea, että... Sehän on TD-tä pari hassua, niin mennään... Tänne. Mennään tuonne Panzer 1C:tä kohti tuolla, missä toi Lloyd on. Jos Lloyd saisi tusautettua kerrasta, niin mä oon paljon helpompi tahto taas. Joo, ainakin. Okei. Nää Panzer 1C tulee täältä niinku tällä niinku puskana. Kyllä myös tohon ampua. Tämmöisessä kulmassa näemme
on erittäin vaikea päästä sen läpi. Kulmassa mennään vaan. Kulmassa mennään vaan, niin se erittäin vaikea päästä sen läpi musta. Kyllähän se pääsi musta, mullakin puolet HP tänään jäljellä. Mutta kun katsoo tuossa noita bounce-juttuja noin, niin paljon tuli niitäkin. Tetrarkki. Mä kyllä kierrän täältä takaa vähän enemmän. Varmuuden vuoksi. Katsotaanpas näkikö toi tossa nyt. Kattooko toi mun? Hylkeen. Enää jäljellä tässä. En ehtinyt! Se ei ampunut kultaa. Meinaan se olisi päässyt paljon enemmän musta lävittä. Katsotaanpas, missä asennossa mä olin siihen verrattuna. Mä olin vähän liikaa tällä. Mä olis pitänyt mennä pikkasen tällemmäksi. Sitten olisi ollut parempi. No. Cool-headed. Se on vaikea saada tällä vehkeellä. Kyllä, pantserykseet. Rules! Tsihakin sai cool-headi. No, näillä tiereillä on helposti saa noita cool-headejä. Juurikin tuon takia, koska näillä aika monella pikkutierillähän on tommonen niin kuin automaattitykki. Esimerkiksi tällä on tää Mauseri ja sitten Panzer 2, kakkosella sillä olisi joku toinen, vähän niin kuin autokannoni 20 millinen nähtävästi. Lutsilla on autokannoni ja näin päin pois. Ja ne ei niillä kauheasti penniä, niin ne ei kauhean helposti pääse lävitse, niin niitä saa helposti. Okei. Nyt voitaisiin yrittää, jos päästäisiin jossain vaiheessa, niin koska ollaan nähtävät näköjään ainut panzerykseen, niin jos mennään kiusaan niiden arttuja jossain vaiheessa. Ei mennä heti, vaan vähän myöhemmin. Jos sä menet ensimmäisenä tuonne noin, niin siellä ei kaikki nuo hitaammat vehkeet vielä päässyt omiin asemiinsa, niin se sitten pystyvät ampumaan sua helpommin. Okei, se on tier 4. Joo, tier 4. Mistä pääsee ainakin läpi. Jos keretään scouttaamaan ennen kuin joku muu nopea vehje menee scouttaamaan, niin saadaan sitten vähän expoa. Didin, didin. Pari arttua tuli jo näkyviin siinä. Matilda joku paukoutti, se oli hyvä asia. Tällä kannattaa justiinsa mennä tässäkin tilanteessa. Tuo puoli ei ole ketään kyllä, mutta... Aha. Saatiin tapettua. Tuo on toi LTT. LTP. Joo, LTP. Ei oo LTTTP. T28. Sillä on paha tykki, mutta se on heikko muut. Okei, koitetaanpas tässä vaiheessa. Jep, pakko mennä. T28 vaan. Wow, mä säikähdin. Joo, heippa. Sanon minä. Varo mitä kuuluu.
Sitten ladataan. Hei. Damn it. Ei se sitä. Oh shit. M3 liiltä, mennään karkuun. Mä en halu M3 liiltä ottaa päähän. Noni kaasua, Fuskart. Oh shit, Matilda. Seks ainakin tulee tuolta perästä. A20, joo. Noita en kyllä edes yritä tappaa. Eikä ne ole totakaan kyllä. Leikitään täällä sitten piiri pieni pyöri. Tossa vaiheessa enää pystynyt paljon. Mun olisi pitänyt lähteä taaksepäin tossa. Mutta ei sitten. Nää kaverit ei nähnyt tota A20 tai edes kiinnittänyt huomiota siihen silloin. Ei se päässyt tonne meidän arttujaloksi. No se on murderi. Mutta se hänkään ei katso tonne oikealle. Tuonne noin. M37 kyllä kattoo siihen, mutta... Noni, heräsään se. No niin, Arttu pisti, hieno homma. Se on aina ikävää kattoo näitä pikkutieriä, että... Huomaako ne vai eikö huomaa? Toi kyllä, mun olisi pitänyt lähteä niinku tosta... tuolta vasemmalle kiertään kaukaa pois. Mutta oli liian ahne. Oli liian ahne todellakin. Tää kyllä leikkii hengellensä aika pahasti. Nen. Leik tuo. Yrittääkö vaan puuttua sitä välistä? Yritti, mutta ei onnistu. Jep. Ja duck tank yrit pääsee ampuun selkeen. Meillä on Matilda melkein täysissä HP:ssä. Onkohan tuolla AMX40 yhtään mitään mahkuja päästä tästä järjestä läpi? Ei taida olla. Mutta kun Artut sitten pelastaa se. Jep, Panzer 4B. Panzer Syfilis 4B. En ole vieläkään pysynyt hengissä. Mä pysyn erittäin huonosti tällä vehkellä hengissä, kuten huomaatte. Se on mun tyyli tällä mennä. 3 senska pistää hyvin. Täällä on derppi. Tää derppi tällä tykillä tällä vehkellä on vaarallinen. Jaha, se on tuolla. Ei tää niinku rekisteröi yhtään tota kaveria tuolta oikein. Näin. Nyt se tulee tuolta ja sitten se shotgunnaa tää. Jep. Ei. Ois vaan pitänyt pysyä itsekin elossa vähän kauemmin, niin ois vähän niinku... ois ollut niinku... Tieto tulee se! Murderi vastaan T22, ei kun T82. Se on vähän vaarallinen toi 82 kyllä. Sillä on se derppi. Jos se saattaa vaan... Sä saat one-shottaa, jos se osuu. Joo, ei osu onneksi. Jaa, se oli siellä. Sillä on aika hyvä kamuarvo tuolla syfilikselle näkyy. Sitä ei nähty. Ja tässä on yksi virhe, okei, sieltä tuli M3 lii. Siellä mä en huomannut. Oi! Ja nyt... Oi!
Kato, 3-7 sai topkani. Aika hyvä. Kyllä vielä muutama pitää mennä tällä vehkeä. Tämä on niin hauska. Mä oon miettinyt, pitäisiköhän tähän nyt pistää ihan niinku tuhlata rahaakin tähän vehkeeseen. Ei, saatiin scoutti. Scoutattiin ihan hyvin. Ja silti oltiin toisena Expoissa. Se on se scouttauksen takia siellä, kun pyörittiin keppana kourassa. Ja saatiin tätä assistia sen verran tässä näin, että... Saatiin hyvin. Niin, ajatellut sitä, että auttaisikohan se paljon, jos tämän oktaanisen vaihtaisi 105 oktaanisen, 10% enemmän. Eli se on niinku 180, niin se tulisi 18 heppaa lisää. Eikä sitten niinku se 9 heppaa, mitä toi toinen vie. Mutta se ei kyllä kuulosta niin kauhean paljolta, että tämä tarvittisi sitä. Tämä pystyy pitämään sen 50 kilometriä tunnissa ihan hyvin nopeutta koko ajan. Alamäessä sitten se vettää hirveätä höökiä. Niin mennään nyt tälle näin. Se on vähän sillä lailla, että se, jos sitä ostaa, niin se menettää helkutisti rahaa tällä, jos tekee näitä, mitä mun tyylillä menee. Eli niin, vähän niin kuin persee tuolla eteenpäin. Tämä on taas näitä. Tämä alkaa hyvin, tämä matsi. Tarkoitan sillä, että tämä on alamäki. Okei, mä voisin kyllä tällä kertaa vähän yrittää olla vähän niin kuin suojeluvaistoisempi vähän mun vehkeeseen verrattuna, että me vaan suoraan tässä niin kuin... Arttuja tässä matsissa. Aloittaa aina aloittaa tuolta. Ja mä ajattelin, että jos aloittaa tästä, niin se on aika paha. T127. Eikö se ollut premium vehi? Mä voisin mennä vaikka tänne reunaan. Takaisin kiertää tuosta keskeltä kerran lävitti. Se on se itsemurha tyyli, mutta mennään itsemurha tyylillä johonkin päin. Ja siellä ne on jo. 8-5 mennään alamäkkiin. Peekaboo! Peekaboo! Nön! Mä latastu pakka. Oi, LTP pisti. Tää on niin hauska, ettei tällä vittiäs pelata tosissansa. D2, se on vähän paha. Joo. Stuarttia vastaan. Nope, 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 nope. Nope. Ei, tää ei mene taaskaan hyvin tämä. Toi Stuart 1/4 on semmonen, että mä en pääse sitä edestä kyllä läpi millään. Joo, tää oli taas näitä, että ei oikein tiimi ei pysynyt elossa, sanotaan näin päin enemmän. Minkä sä odotat näissä, näillä tiedellä? Niin... Tankit tuolle erittäin nopeita, sanotaan niitä. Kuten tässäkin näkee, että tääkin panssiryksiä ampuu D2 kylkeen, ei mitään. Niin, sama juttu ton... Stuart 1/4 kanssa, niin ei kannata edes yrittää. Jos sivuun pääsee, kuten näin, niin sitten. Mutta sitten kun se kääntää heti eteenpäin itteensä, niin ei ole mitään mahkuja enää. Ei ole mitään mahkuja enää. Tämä on sen huono puoli tämän vehkeen, että tämän penetraatio tässä tykissä on surkea niin kuin näin, tälle tierille, jos on omaa tieriä vastaan. Menee. Mutta silti jäätiin voitolle. Ei haittaa siis. 1000 maksaa korjaa sitä vehkeä. No, tyypillinen paikka. Tuonne on 3 arattua vielä, niin
olisi kokeilla, jos päästään sinne, ollaan siellä hetki ja sitten mennään tuosta tuonne keskelle ja mennään Artyhanttaan. Jos ei kukaan muu ehdi mennä ennemmin sinne. Tuolanja. T26, PT42. Näihin vehkeihin ei saanut niitä Mark of Excellencia, niin se on hankala katsoa, mihin paljon sä pärjää, että sä verrattuna muihin. 80 vedetään tässäkin näitä. Heti kun tulee alamäki, niin se pääsee siihen 80 ja se pitää sen aika hyvin kasassa, kuten näet, 81. 80. Pieni yle, no niin. Puncher yksi, mä menen vähän näin ja sitten käännetään vasta näin. Katsotaanpas tuleeko se tosta vai mennäänkö tänne. Päästäänkö tänne? Päästään tänne. Päästään tätä alakautta tänne. Mutta siellä tuli sitten joku muukin perässä ja sitten sitä ei nähty, niin ei tossa mitään mahkuja ollut tuossa. Se on just, että sen tykki on vähän niin ja näin, niin heti kun tommosia kaksi taistelutilanteita tulee, niin se on erittäin vaikea voittaa niitä. Ja otetaan tuota PT7. Se rammasse. Ei ehtinyt. No siellä tulee pari hassua vielä vissiin. Yritti 1-2-7 ampua edestä sekin, ei mitään. Paljon täällä on armoria? Ei varmasti ole paljon, mutta ei se riitä. PT-7 vääntää siellä, mutta se pääsi ohittaa. T-2. Ei, aina se on 2-8. T-8-2. En ehtinyt olen siinäkin. Idiots, he passed you all. Mu se sitten. Sä oot arttu, kyllä sä sen pystyt shotgunnaan. Tällä ei kuulu ääniä tosta moottorista. Medium, se on täällä puolella sitten. AT1 huutaa. Noobs, idiot. Oot sä nyt niin vihanen näille? Sä vasta tier 2 ja huudat tollasta jo. Elen odottele sitä tier 7, niin sitten voit ruveta huutelemaan semmosia. PT-7 on pirun hyviä, kun ne on niin nopeita, niin pystyy just tolleen menee. Mene sinä AT1, pelaan Tetristä sinne ja tää panic shottas tuota seinää. Run away! Mene shotgunnaan se PT-7 mieluun. Prossi. Nyt! Hei, miksi sä hyppäsit pois? Hei. Luvutkin, ootko sä niin hyvä pelaaja, että sä huudat siellä hirveitä kirouksia ja juokset karkuun ite? No, sen kus. Se auttaakin paljon. Hitto. Hitto, kun sanon minä. Jos se olisi ollut vaan noista avantseripsejä siellä, sit mä olisin ehkä voinut voittaa sen, mutta kun ei ollut. Ei ollu niin voittanut. Sniff.
Eikö tää ollut... Oliks... Minkäs maalainen tää oli? Väritykseltään se näyttää, se on venäläinen, mutta eikö AT1? Onko se usalainen? Eikö tää ollut usalainen? No ei se väli. Mä en tiedä näistä pikkutiedistä paljon mitään. Tiedä vaan, että ne kuolee nopeet. Panzerjäger. Oli tää venäläinen. Oli tää venäläinen. Puhu venäjää. Kaikkea niitä oppii uutta asiaa taas. Taas saatiin coolheadit. Sä olet tosi hyvä pelaaja, hei AT1. Kiitoksia, kun osallistuit peliin. Todellakin. Tiedä. Granttia DV2. No DV2, sillähän on kyllä aika paljon armoria, että periaatteessa mä en normikudella pääsy sitä lävitty. Muistelisin näin. Grantillakin on aika paljon, mutta sehän on meidän puolella. Hetseriä pääsis peppuun ampuun, ehkä sitten pääsis läpi. Murderit tietty pääsee heti läpi. AMX-38 on semmonen, josta en pääse lävitte. Muut oikeastaan on sillä lailla, mistä pääsee. No M5A1, Stuartti saattaa olla semmonen, josta en oikein. No, pyöritellään taas kuolemaan tässä alussa. Ei välttäisikö, yritetään olla elossa, mutta katsotaan mihin päästään. Tällä kertaa en kyllä mene tonne niin vihollisen peissiin asti, vaan pyörähdän tuossa taas keskelle. Keskipyörähdys tässä näin, että katsotaan kyllä tänne tulee. Olemme kasi siihen. No voi hitsi. Yksi onnopuoli myöskin. Puut hidastaa tätä aivan järkyttävästi. Ei paina mitään, niin puut oikein niin tökkää tää. Mennään tähän puskaan. Mennään vähän taakse. Niin. I'm scouting. Ei se kattele mua onneksi. Ei se kattele mua. Ollaan tuo etu mun taakseni, niin silloin. Kaikki muut näyttäis olevan tuo... Hähä! Ostoelä. Ui, se on panssarijääkäri. Karkuun, jos ei muut. Mä luulen, että mä olin jo näkynyt tässä. Mä olin vähän liian ahnettaa sitä, jos onneksi ei osunut. Mennään Slutsin mukka. SU-76L, eli se on 76-millinen tykki. Se on helppo tietää noista SU-ista. Okei. Okay. Kai... Syfilis. Okei, se on siellä. Mennään sinne. Lutsikin on nopea. Mennään sen mukaan tuonne. Katsoin näkymättä, missä on. Siellä on AMX, siellä on duck tank. Jolle mä en kyllä haasta riitaa nyt. Mä en kyllä uskalla sille saa haastaa riitaa ollenkaan. Mennään näitäkin, se on tää. Tää nyt... Joo, toi Lutsikin rupes ampuu noita muita. Se on viisas kaveri kyllä näköjään. Tuo on toi AMX.
Mennään tähän piiloon tolleen, että toi hetseri ei pääse ampumaan. Mä en mennä pääse sitä läpi ollenkaan. Oho, ei ehtinyt ampua. Silloin oli derppi, se olisi vain sotannut, mutta latasi niin hitaasti onneksi. Se olisi kyllä ollut tyhmää, jos olisi kuollut. Lutsi veti hyvin. Granttikin veti ihan hyvin. Mun ei paljon kyllä osuttu edes. Osuttinko yhtä? Ei. 104, 152 ammuttiin ja 104 osui ja 51 meni läpi. Tällä saa kyllä paukuttaa paljon. Okei, tier 4. Joo. T28 ja M3 liitä siellä. Niin. UFO kata aka duck tank. AMX-38. AMX-40 on kyllä niin helkytinmoinen UFO. Se on kyllä hyvin armoroitu, että joku kaikki oikeastaan tiedä kolmoset ja onko ne jopa neloset, ei TD, niin on vähän vaikeuksia päästä läpi sitten. HL siitä pääsee sillä lailla vähitellen tappaan sitä. Ah, meillähän on tossa, mennä tuonne. AMX 40. Duck Tankki ja Duck Tankin isoveli. Meni aika paljon porukkaa näköjään. PT-7 kiihtyy nopeampaa, mutta se on vähän niinku maksiminopeus sillä vähän pienempi kuin tällä. My spots! My spots! Joink! Hello, mä menen takaisin. Tää pohjoppe. Sillä oli paha tykki kyllä. Ah, se on hetseri. Shish. Taas näitä matseja. Niiden tiimi ei saa tapettua niitä ainakaan. En ihmettele. Jos siellä on yksikin hyvä tankki edessä, josta ei pääse läpi niinku sillain tosta vaan noin, niin se on sitten vähän niinku... Liian hyvät kamoarvot. Niin.
Jos mennään, jos päästään niitten selkään sitten tästä. Taas noin jää. Mä ihmettelen. Joku bugitio tossa jossain modissaan, että se jättää noin aina vaikka käsken sen pistää tohon vaan noin tankkien nimet. T28. Vaan se vaan ei oo selässä. Shush. Mä olin väärinpäin tossa sitten. Tää ei käänny sinänsä niin nopeeta, että oisin päässyt karkuun tota. T28 vastaan T28. Kumpi voittaa? Kuka saa ensimmäisen shotin seuraavaksi, niin se voittaa. Noni. Meidän T28 voittaa, jos se osuu seuraavat sitten. Ah, hyvä, se voittaa karkku. Se on kyllä perse edellä siinä. Ammurekki vielä. Molemmat ampu toisensa. Kuten sanoin, että niin kuin täällä ei ole paljon HP:tä tätä vehkeä, niin tuossakin näkyy, että periaatteessa 3 kutia, niin tää on kuollut. Joku muuhan muuhun osui tuossa vielä näin, niin välissä. Keholta meni henkin, ilman kun se ei liikkuu. Heti kun pääsee ampuun aika paljon näin, niin saa aivan järkyttävät hyvät rahat tästä, tai siis anteeksi, expat verrattuna sitten, niin kuin, mitä muut voi saada sitten. Eikä sinänsä tehty paljon enemmän damagea kuin muut. Vähän niin kuin alle 200. Mutta jos ampuu niin kuin tier 4, niin siitä saa tosi hyvät rahat myös. Okei, siellä on 2 panzerykseitä. Nyt on vähän mielenkiintoista, pitäisikö mun mennä tohon kyttäileen vai tonne kyttäämään. Taidaan mennä tohon kyttäämään. Duck tank. Mennään siihen tohon noin kattoon, jos sieltä näkyy, että siellä on 2 arttua, joita pääsis, jos pääsis kiusaan, niin olisi. Mutta kuten olette huomannut, niin mulla ei ole kertakaan mennyt vielä ainakaan tracki tässä, että jos olette itse pelannut sitä, että käytä sitä Enhanced Springia, niin meneekö teiltä helposti trackit tälle? Mutta se on hyvä kysellä tässä, että jos teillä on mennyt helposti trackit näin, niin ainakin näette sitten ihan hyvin, että onko vertauskuvallisesti. E15. Panzer 1. Tökö. Ja mediumi ampuu vielä sitten lopuksen sitten. Täällä on hyvä depressio, mitä sä tuli sinne. T28, mä lataan kyllä nyt tässä. Sarli! Sars. Mennäs kiusaan sit. Saadaan. Ei saada sarssi. Se on hyvä vaan, ettei saada sarssi. Hello! Mä menen pois. On niin pieni ne vähän se, että lähtiin kuikkelehti.
ei me osutti. Tai ketkä me, minä osuin. Se oli vähän vaarallisessa paikkaa niinku sillä. Sieltä löytyy Jihe. Ei, joo, Jihe. Loppu kudit kesken. Mitäs me tästä narttui? 70 ei ole. Onko lopu hypätä tosta? My kill! Yes! I'm a greedy bastard. Ai, moro. Onneksi kääntyi vähän niin hitaasti tässä. Ram him! Kuuskytseitsemän otin minäkin tosiaan damakea tästä hiton rämmäyksestä. Valentine. Joo, kiitos moi. Ei. Silloin on turha mun kettuilla edes. Tolle vehkeelle noin, oikeesti. Mulla ei ole mitään mahdollisuuksia päästä sitä läpi. Sehän toi LTP jo. Toivottavasti se ei oo täällä ton Panzerykseen kanssa. Vähän se on. Yksi on tossa jo. Okei, se muuten tulee tänne päin. Että mun piti mennä niinku mä olisin mennyt vaan niinku rem tai hypätty sen yli tai jotain. Ei Jeesus tää inhottaa kun toi on, että mä tykkään pitää mieluummin noin. Ei se nimistä mitään, mutta se vaan enemmän vie tiloa, vaikka itse en huomattu sen pelin aikana sit. Inhottaa. Ei, kamikaze. Yes. Yes. 1300 expoa. No 880. Assistia tuli 400 vähän alle. Mennään vielä yksi. Sitten riittää pieni dakkailu tälläkin. Eniten mulla menee rahaa tuossa niinku ton bensan ostu, eli 5 tonnia menee per bensa. Muuten menee tuossakin menee 1,5 tonnia vaan. Arttuja taas. Kato, meillä on Sarssi. Missä on Sarssi? Sarss... What? Ah, tuossa on tuo tommonen takki. Missä on Sars? Tuolla on Sarssi. Siinä on Sarssi. Ruma kuin mikä, mutta iso tykki. Kompensoi varmaan jotain sille. Nyt mä muistan. Jaha. No sen kun sammut kultaa ammuu, jos sulla rahaa on, niin minkäs siinä? Tiedän ainakin varoa sua sitten. Kumpi se on? Boris. Missä on Boris? Eikö oliko se meidän? Ei. Ei, kun se oli White Blue. Yeah. Selvä. Pitää varoa sitä sitten. Uskon läpi mennään. Katsotaan mitä täällä löytyy. Tää on tosi hyvä skauttaa näitä tämmösiä alkuskautteja.
tällaisia tekee, tämmöisiä kiikun kaakun juttuja. Punaista näyttää. Mä pelottaa sitä. Mennään vähän tossa tollaan, että se toi ei pääse ampumaan meitä tuolta sivusta. Jos sä menet tonne, se menee tonne piiloon, niin mä pääsen täältä sivusta. Tänne. Katsotaan. Okei, tuo oikealla puolella vähän on kusessa, mutta ei se mene. Siellähän se. Mä päästä. Ei! Sillä on niin iso kanarkki! Sillä oli niin... Ja se on väärällä puolella se kanarkki! Voi pylly! On pakko mennä vielä toinen. Ei tästä tuu mitään tämmöisestä matsista. Sillä kääntyy väärään suuntaan toi tykki liikaa. Sniff! Mä yritin mennä tosta niinku vaan... Ei pääs. Uninstall noobs. Miten mä voin noobsit uninstalloida? Erittäin vaikeet. Ei sitä pysty uninstalloimaan, sitä pystyy vaan niinku päivittämään. Semmosta. Nyt se saa peppuunsa vähän tavallaan. Voisi sieltä olla. Namiressi. Onko ne muuten platuunis? Ei. Mä ajattelin vaan, että ampuksia, koska mullahan se näytti punaista myöskin. Tai punaista näytti ton T28 peppuun, että se näytti pääsevän hyvin läpi siitä. No se taisi, jos jopa käänsi kylkeensä siihen, niin se saattoi osua sitten viimeisen kerran siihen. Tai jotta. Se meidän Duck Tank. Se on varmaan viimeisenä elossa sitten. GRT jäl. Kestykki tällä. Se ei tempoista. Joku sen. Näyttää derpiltä. Sillä on hyvin vähän HP:t. 85:sella tu... 85:nen tusautti. No ilman. No niin, Duck Tank. Pelasta meidän päivä. Jos ei olisi tota SU-85 ja syfilistä arttua, niin, ja B1, niin saattaisi olla pikkasen vaikeampi päästä läpi. Mä en tiedä tästä 28, pääseekö se? Mutta jos takapuoli näyttää niitä, niin se saattaa olla vähän eri asia. Ja sen kun siis tämän jälkeen saa ELC:n, tämän grindaa pois. Ei uskois. Pääsee läpi. Harmi. On 28 vähän liian katki. Oliko siellä 5-7? Joo, tuolla... Eiks 28 tainnut olla tuo 57-millinen tykki. Sillähän on järkyttävä penni. Ainakin tuolla. Muistelisin näin. Sehän on tuolla... MP25:llä se sama tykki. Ei, siellä on varmaan... On tällä tykki rikki. Mä katsoin, että se ampuuhan tän pyllyhön. Nyt ranny! Ei ees kuollu. Ei. On kyllä joskus hauskoja noi. Aamuista 40. Toi pisti 7,5 hoolella kylkeen mua. Ei. 25 expa. Yes! Tosi paljon saatiin. 3300. Siinä meni vähän yli puolet tosta bensanmaksuista. Bensanmaksuista meni puolet. Sehän meni hyvin. Noni, jes. T1 heveää kaikkea. Hyvä loppu tähän. KV1 platuuni. En mä pääse niistä mitenkään läpi. Nyt vois kokeilla kulta-ammuksia. Mitä tekeekö ne yhtään mitään ihmeellistä? Jes, kaikki melkein tiedä vitosia. Jes! Musta on paljon hyötyä täällä. Ei ois arattuja. Jes. Hieno homma. Jee. M4-osia. Panzer 3-4, sen persuuksista pääsisi läpi, type T3-4, en kyllä pääsi ilman kultaa persuuksistakaan lävitte oikein. Syfiliksen pystyisin tappaa, 6-7 myös. Crusaderin myös, sitten alkaa olla nämä pikkutiedet semmoiset, että pääsee läpi jotenkin.
No sitten Chinu on yksi, josta pääsis myös. Muuten on noin kaikki tämmöiset vanhan ajan tankit, niin niillä on niin paljon armoria, että... Niin. Ongelmallista. Mä haluan tuota pikkutykkiä tossa ei pysty käyttämään. Tai machine gunia. Täällä on ihan ok depressio tässä tykissä. Sitten tää kylkeen enemmän. Ei oikeesti. Saattaahan se olla, mutta ei paljon. Niin, svilkasimaan pysytäänkö hengissä edes vähän aikaa, jos mennään tosta vähän niin nopeen paittiin päin. Squartilla on sama idea, mikä mulla, mutta... No, se saa luovukulla ennemmin kuin minä tällä kertaa. M4, type T34, yes. Otetaan toi talo tosta. Noin. Mutta nyt mä jään kyllä tulilinjalle vähän tässä. Me saa paukuttaa hyvin tuolla. Vähän selkä on semmonen, että se saattaa tulla, mutta... Jep. Sarssi on siellä. Oi hitto, kun siellä toi type pääsee tonne. Tuo on toi sarssi. Joo. Tästä ei kyllä. Kyllä onpas kultaa. No mä lataan yhdet kullat tähän ja katsotaan mitä tapahtuu. Paljon tulee sitten yhdestä tämmöstä kulta. Konkareista maksuja. No voi pyllys ihan tommonen piilossa tuo Magical Fairy. Magical Fairies. Syfilisuus. Siinähän mä en kyllä annu kultaa, en todellakaan. Se kuolikin sitten. Hei. En usko, että sanoisin tämän, mutta hyvin. Noitten pitäisi toi kuolle... No okei, kuolluksessa on kyllä melkein kuollut. Kuollessa olisi huopeita, niin se on vähän huono asia. Siinä on toi toinen, jos mä en halua mennä. Sillä on derppikin vielä. Mennään toiselle puolelle tonne. Tää on kulla pois käytöstä. Kokeillaan toi 6-7 saadaan alas. Näin se on tossa. Tossa lähtee 360. Pitäis tietää, että sun tykkis kääntyy niin järkyttävän hitaasti. Se on myöskin noilla helkätin ajajilla huono muisti sinänsä, että kun niiden tykki kääntyy niin hitaasti, että ne tekee tommosia virheitä, että tulee kohta, kun hänellä on hyvä nopea tankki, niin sitten kun tuleekin tommonen tila, että oho, eipä päästäkään näin. Voitapas kultaa KV1 persuuksiin ampua, jos kerätään. Okei, Crusaderit. Ehdin kyllä aloittaa hyvin. Tier 5 vehjennöin. Jes! Saatiin se tappi. Se on ne neloset vielä elossa tuolla tuo. Ja yksi on melkein kuollut. Follow me! Jos sillä on derppi, niin sillä pitäisi olla vähän vaikeuksia osua, mutta katsotaan nyt tätä. No, ollaan se uhrilammas. No, VK tusauttaa sen varmaan kuolejaksi. Jos ei, niin kokeillaan kullalla persuuksia.
Saatiin se vielä. Jes! Kultaa käytettiin, mutta saatiin tappaa. Se olisi muuten varmasti tappanut mut. Ei, mikä toi jo? Orlix medal. Ensimmäinen. 3 or more enemy tanks of tank destroyers with a light tank in one battle. 2 tier higher. Yes! Ja loppu tähän tuli kyllä. Ah. Tästä Roman Edmund Orlik, a Polish army sergeant, was a tank ace who knocked out 13 German tanks. Light TKS tankette. Tankette? Ah. Tankettehän ei ole edes tankki. Vähän niin kuin semmoinen tankin tapana. Se on siis erittäin huonosti armoroitu. Se on, ei erittäin sanota tanks. Vaan se on tankette. 700. Tai sattu sinänsä paljon. Mutta saatiin toi Orlix medal. Ensimmäinen. Oi. Ja rahaa lähti heti helikutisti. Jäätiin voitolle kumminkin. Mutta joo. Tämähän on ihan pirun hauska vehje. Tämä on vähän semmoinen, että jos tier 1 tai 2, varsinkin silloin kun on tier 2 korkeampi matsi, niin tää on aika turha siellä niinku normikudeilla, mutta kun on vähän niinku tää on niinku scoutti silloin ja sitten artillereiden metsästä ja mut sitten kun on niinku normaali tier 3 matsi, niin sitten tää pystyy kyllä todella hyvin löytämään hyvät asemat, koska on nopea ja sitten tekee myös tuhoa. Jos te olette esimerkiksi platoonissa 2 tai peräti 3 tämmöisen kanssa, niin sittenhän vihollinen on ihan kusessa. Kuteja lentää joka suuntaan, ei tiedä mitä ampuu. Mutta minä suosittelen tätä näin. Ihan vaan niinku hauskanpitoon tätä vehjettä. Matsit on nopeita, ja sitten jo tämä itse tankki ei ole huono, niin tällä on hauska ajella. Mutta enempää en nyt tästä jaksa ruveta höpöttään tästä loppuvaiheessa näin. Niin kuin te huomasitte pelistä, että hauskaa on aina vähän väliä, kunhan vaan sitten ei tule hoita niskaan, vaan shottaile tätä. Niin ei mitään, koettakaa ihmeessä tätä vehjettä. Tämä on, jos haluatte, minkään tierissä tämä on täällä. Tämä oli tier 3 tuossa. Eli jos menette niin kuin light tankki suori kohtaan, niin suosittelen enemmän menee Panzer 1 kautta, tämän Panzer 1, kun Panzer 2 kautta Panzer 2G kautta. Suosittelen mieluummin menen tätä kautta. Niin saatte tästä tuntumaan vähän paremmin. Tätä en ole koskaan kokeillutkaan, että minkälainen tämä on, tämä Panzer 2G. Mutta voihan sekin olla ihan ok. En ole kokeillut, en tiedä. Mutta anyways, tämä oli nyt taas tässä näin, niin katsellaan joku toinen kerta kuin toisen parissa. Eli se on täältä erään. Morjens!